Joo, Jari taas täällä, ko. Moi vaan. Name is James Bond. My name is James Bond. Name Bond. Joo, ei se tainnut ihan niin mennä, mutta tosiaan mullakin on tämmönen lelu, kun mä teen tämmöisen vähän erilaiseen pätkään, kun tällä on hyvä harjoitella, kun mulla on tämmönen pistoolikotolokikko. On mulla on muitakin leluja, kun mulla on tämmönen kikko. Joo. Pam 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 pam. Ei tää on kertalaukeava vaan, kun tätä vähän heittää olalle, kun joo, leikki sikseensä, tosiaanko. Joo. Tehdään tämmönen vähän erilainen pätkä tällä kertaa, tosiaanko. Mä tosiaan kahvettelin äsken ja tota niin, niin kun mä tein tuossa vaan aikaisemmin päivällä toi jumppa, toi lenkkivideon, niin mä sanoin, että mä käyn lenkillä ja menen 3 kilometrin lenkin, niin mä tulin tuossa vähän aikaa sitten lenkiltä ja mä join sen päälle pari lasia vettä ja sitten mä nostelin, huilasin vähän aikaa ja sitten mä nostelin, tein se sama reenin, mikä on siellä YouTubellakin, niin sen puttereenin, niin sen tein äsken ja sitten mä tota niin, join taas pari lasia vettä sen päälle ja sitten mä söin vähän proteiinia sen päälle, jogurttia, jogurtista saa proteiinia, niin mä söin jogurttia tota niin lasillisen, kun se on sen jälkiruoka-astiallisen, se on sen pienen, kun niin tota jogurttia on hyvä välipala ja sitten mä keittelin kahvia jo 2 kuppia ja mä söin Runebergin tortua, kun Runebergin päivä on kohta. Kun oli aika hyvä makuinen kyllä. Kun en mä syö herkkuja kyllä kovin paljon, että tosi vähän. Että joo. Joo, lähikuvaa välillä ottaako. Joo, mulla on tämmönen suorat housut ja tämmönen puvun takki ja tämmönen ko. Joo. Maha on vähän päässyt turpoon kyllä pahasti, että joo. Kyllä. Mitäs tästä sanotteko? Joo. Ei paljon näy tuolta takin alta. Joo, my name is Bond. James Bond. Niinhän se menee, joo. Joo, mä tykkään noista James Bondin leffat on tosi hyviä, että Daniel Craig hän teki viimeisen Bondin nytten, että se jäi kans vissiin eläkkeelle nytten, että se ei tarvitse enää tehdä niitä, että mä oon odotellut tässä, että koska hän tulee uusi Bondi, että sitä jo taitaa olla 2 vuotta vai 3 vuotta aikaa, kun se on tullut, että pitäisi tulla uusi Bondikin varmaan. Mutta asiasta kolmanteen, niin ootteko katsellut noita Jason Bourne tota, niin leffoja, niin ne on kanssa tosi hyviä, että Jason Bourne. No, siitä on jo useampi vuosi aikaa kuin ilmestyi, mutta niitä on Meruusan verkkoja, Jason Bourne ja niitä on muitakin tota niin, Jason Bourne-leffoja. Siinä on Matt Damonin pääosassa ja ne on sellaisia agenttileffoja. Ne on tosi hyviä. Että
Että tota, niin jos agenttileffa kiinnostaa, niin kannattaa katsoa Jason Bourne, niin se on tosi hyvä, että... Joo, en mä tee kauhean pitkää pätkää tälläkään kertaa, niin tosiaan tää rupee tulee aika jo täyteen, niin... Niin tosiaan, niin... Vedetään lippaa tosiaan puolustusvoimilla, niin... Joo, mulla on tämmöset harmaat suorat housukku. Joo, ei muuta kuin tota niin... Hyviä katseluhetkiä ja tavataan. Moi moi!